Moi, mä oon Anne, varallisuudenhoitopalveluista vastaava säästöpankkiiri. Moi, mä oon Minna, yrityksen rahoituksesta vastaava säästöpankkiiri ja me työskennellään molemmat Kajaanissa. Tämän blogin aiheena on kertoa teille hieman meidän ajatuksia yritysten sijoittamisesta ja siitä, kuinka me täällä toimitaan. Yrityksen tehtävänä on tuottaa taloudellista tulosta. Tilanteet yrityksessä vaihtelee. Samalla tavoin sijoittamiseen liittyvät strategiat ja tavoitteet on joka yrityksessä erilaiset. Pääsääntöisesti yrityksen tuotto tulee liiketoiminnasta, mutta on tärkeää saada kertyneille omille pääomille tuottoa. Jotkut yritykset arvostavat sijoitustoiminnassaan vakautta ja varmuutta, kun taas toiset ovat valmiita ottamaan isompaakin riskiä tavoitellessaan hyvää tuottoa. Kun mä tapaan yritysasiakkaan, nykyhetken keskustelun lisäksi puhutaan paljon tulevaisuudesta, niin siinä vaiheessa yleensä mä haluan sitten ottaa Anne mukaan. Tämän keskustelun perusteella teemme yritykselle sijoitussuunnitelman, joka toimii yksilöllisen sijoitusratkaisun pohjana. Yrityksen finanssivarallisuus jaotellaan kassavaroihin, vararahastoon ja sijoitusomaisuuteen. Näistä tarkemmin kuulet sitten pankissa. Kun tarvitset neuvoja, meiltä löytyy juuri oikea osaaminen sinun yrityksesi varojen sijoittamiseksi. Kiitos kun katsoit videon ja paina peukkua jos tykkäsit. Nähdään siellä, missä sulle sopii.